Jespoks, se olisi nyt niin kuin syysloman lopetuskauppakassit. Eli nyt eletään sunnuntaita ja huomenna palataan maanantaina arkeen, niin katsotaan, mikä on niin kuin arjen paluu kassit. Ja näille hintaa tuli 79,06 € ja Päivölän Citymarketista Seinäjoelta. Katsotaan ekana tätä kassia. Sieltä vähän limsaa. Tämä Pirkan Jaffa-laitti on ihan juotava makusta. Samoin on se ananaslaittikin hyvä, mutta se kolajuoma niillä ei oikein iske. Sitten kaksi kahvipakettia juhlamokkaa. Ne oli sillä sovellustarjouksella 4 € kappale ja kaksi sai ottaa, niin otin. Mulla on ennestäänkin täällä aika hyvin kahvia, että mulla on varmaan yli 10 pakettia. Sitten tääkin oli sovellustarjouksena. Tää oli 5 €. Että siinäkin säästi, että tonkin hinta on joku 7-8 € varmaan. Yleensä mä ostan niin normaali hinta, jos pitää ostaa niistä arkijuustoa. Niin. Sitten tätä aamusmuutiehen kävi sillä ikävästi, että mulla on ihan täysin mustikka loppunut, mutta muisti vasta tultiin hissillä kotia päin, niin että siitä olisi pitänyt ostaa. En ole muistanut kirjoittaa kauppakassihinkaan, niin. Mutta nyt on mansikkoja, niin niitä saa sitten laittaa korvaavaksi tuotteeksi. Ja huomenna hakea sitten mustikoita samalla, kun tuloo kotia sitten. Siitä vähän Rikille ruokaa. Siellä on Rikille vielä joku 3-4 pussia, mutta piti nyt ostaa kumminkin, jos innostuu syömähän paljon ja ei pääse loppumaan. Sitten pitää alkaa soveltamaan aina, että kiraa juusta semmoista. Seinäjokista kurkkua. Tässä on vähän kovempi kilohinta, mutta mä yritän Seinäjokista suosia aina. Sitten kalamaksaöljytabletteja. Näitä ostin. Nämä oli aika tyyriitä, että ne toi tuo hintaan aika paljon, mutta en muista mitä ostin. Kyllä mä katson niitä Pirkanomia, mutta mä sitä täytyy ottaa näitä alkuperäisiä. Enkä tiedä, olisiko ne ollut paljon halvempia. Sitten pinattiohukaasia. Näitä on kaksi pakettia. Pirkanomia. Siellä ei näkynyt ainakaan noita Atria alkuperäisiä, mutta niillä ei ole sinänsä väliä, kun molemmat on tehty Nurmon tehtaassa. Sitten Rikille kaksi kakkapussi rullaa. Pienin kuormin, nämä on kanturivallisia. Se on aina hyvä näitä, että kanturivallisia on helpompi kuljettaa, kun saa sidottua ne. Muuten toiset on vähän semmoisia hankalia situa. Sitten kaksi purkkapussia, tottuun tapaa iFressia. Sitten kaksi banaania. Sitten kaksi kirjalohipyörykkäpussia. Näillä oli joku tarjous, että ne oli yhteishintahan 6 €. Kaksi raijuustoa. Rasvatonta ja Seinäjokista tuttuun tapaa. Sitten oli Tex-Mex-härkis. -30 ostin yhden. Katsoa sitten huomenna, jos tästä tekee jotain ruokaa. Sitten yksi pussi pinaattia. 3 pussia. Pakastesipulia. Tätä ei ole hetkeä ollutkaan. Mä oon jostakin syystä aina unohtanut tätä ostaa. Nyt siitä on 3 pussia, niin pärjää hetki. 2 tomaattia. Nämä on musta tuon Jyrän omia. Mä en muista, että oliko se Jyrä. Onko se tuolla Jalasjärvellä se?
Saattoi olla, en nyt pitäisi muistaa, mutta ei nyt muista. Ja sitten suklaata. Kuusi levyä. Nämä oli kympillä. Tuommonen. Ja tommonen. Mulla on aika paljon tätä suklaan ostoa ollut, mutta on ollut aina niin kuin hyvät tarjoukset, niin nytkin oli 60, niin piti ostaa. Tää on jotakin uutta suklaatta jonkun aikaa ollut, mutta kumminkin uusimpia, niin tää on aika kivan makusta. Tää laittaa hammasharjakin latinkihin tuosta, että siinä oli ne kauppaostokset sitten. Täällä on vähän rikimotkotti, kun se... Sä vedit sitten niinku... Loput märkäruuat ja loput kuivaruuakin. Tuliko vaan nälkä kauppareissulla? Että tuli. Riki on vähän kyökkinyt matolle taas, että ei ole puhtaita mattoja, mutta pitäisi mattopesulle mennä. Ei nyt laiskotti vähän sitten syyslomalla, että ei tullut sitten käytyä. Että laivalla mä nyt olin sen maanantai, tiistai ja perjantaina sitten elokuvissa kävin katsoa sen Perhoset-elokuva, mikä on niin kuin kuvattu täällä Seinäjoella. Ja sieltä laivalta nyt saattaa tässä jossakin välissä tulla video sitten, kun mä jaksan niitä katsella, mitä mä oon kuvannut, että onko ne minkä muosi, että viittiinkö niitä julkaista edes, mutta niitä nyt ilmestyy tässä sitten jossakin vaiheessa, jos ne on julkaisu kelpoisia. Mutta ei muuta kuin hyvää syyskuun jatkoa ja alkavaa viikkoa ja katsellaan taas joskus, kun jaksaa jotain kuvailla. Moikka moi!